Terve. On aika kuuma täällä sisällä ja nyt olisi, aiemmin oli testissä tää ekaa kertaa elämässäni. Tää on vissi justiin tullut tai ollut sitten jonkin aikaa vähän, mutta en mä tätä ennen nähnyt kun ehkä kerran. Niin tää oli 2/5 eli aika pahaa. Ja tölkkikin oli niin saakeli ruma värinen, että laski pisteen. Nyt olisi sitten varmasti, luulen ainakin näin ulkoisesti ja tiedänkin jo sen, että parempi. Ja siinä on Iron Maiden ja tässä lukee Premium British Beer. Ja tääkin on 4,7. Trooper. Testa taas nyt. Tätä on erittäin mielenkiintoista ainakin minulla. Robinson's Brewery. Okei. Okay. Testataan. Joo. Nyt on kunnon. 4,5/5. Ajaa. Sitten sen kanssa testataan maalaisperunalasta sour cream onion ruohoshipuli grass. Sour cream onion. Toimii helkkari hyvin. On muuten kova yhdistelmä. Nyt on niin kuin tämmönen. Tähän lähden jo 5/5, mutta annetaan 4,8/5. Nimenomaan tämän makunen ja tätä ja tätä. Erittäin. Tätä ja tätä. Kaksin aina kauhinimpi. Kimppaa. Toimii. Otetaan nyt. Joo. Nyt on hyvä fiilis. Pienetkin jutut saavat aikaan hyvän fiiliksen. Ja sitten päälle. Grass onion. Grass. On kyllä. On hyvä bändikin. Tämä on kyllä hyvä ollut. Sitten maalaisperuna vastu, pirkka, ei ollut kallis, soukiini onion. Nyt on, että nyt pitää sanoa, että
suositus. On nyt semmoinen virallinen suositus. Pirkka perunamaalais, ja maalaisperunalastu, sitten tämä Iron Maiden Trooper. Pikkasen hyvä yhdistelmä. Ja kun aina kysytään sitä, että millaisiin tilanteisiin suosittelisin tätä, niin brittifutiksen ystäville. Iron Maiden. Ja ruohosipuli. Grass onion. Suosittelen, tai kaikille futiksen. Otetaan nyt, kun tässä on Iso-Britannia, niin brittifutikseen. Tai jos kannattaa vaikka jotain siitä sarjasta, siitä valioliikasta, niin suosittelen, että noita varmaan enemmän kuin yksi. Mutta jos on tämmöinen, niin kuin, nyt se on aika tasainen siinä, tasainen se kärkipääkin, on ollut tasasta meininkiä siinä liigassa, niin jos on vaikka Chelsea fani, niin sitten näitä ja Iron Maiden ja tai ihan mitä vaan joukkuetta. Mutta mä oon Manchester City fani Englannin liigasta futiksessa näihin huipputunnelmiin. Täältä. Pääkallo. Vai mikä nyt olikaan se ukkasi?